1-1. Pallo. 1-1. Kaksi yksi. Kolme yksi. Neljä yksi. Viisi yksi. Kaksi viisi. Kuusi kaksi. Kolme kuusi. Seitsemän kolme. Kahdeksan kolme. Väärin. 9-3. 10-3 erä pallo. Neljäkymmenen. Räjaako oli 11-4. Erä. Jaakko johtaa 1-0. 0-0.
1-0. Väri. Tasa 1. Väri. 2-1. Kolme yksi. Neljä yksi. Viis yksi. Kuus yksi. Kaksi kuusi. Kolme kuusi. Seitsemän kolme. Kahdeksan kolme. Yhdeksän kolme. Kymmenen kolme erä pallo. Yksitoista kymmenen. Anteeksi, 11-3. Mistäkään se kymppi tuli? Jaakko johtaa 2-0, 0-0.
1-0. Yksi, yksi. Kaksi, yksi. Kaksi, kaksi. Kolme, kaksi. Let pallo. Kolme, kaksi. Neljä, kaksi. Väärin. Viisi, kaksi. Kolme, viisi. Neljä, viis. Kuusi, neljä. Seitsemän, neljä. Kahdeksan, neljä. Viis, kahdeksan. Syötön vaihto. Yhdeksän, viis. Kymmenen, viis, ottelupallo. Heräottelu Jaakolle 11-5 ja 3-0.